pakko myrsky batterin naamaan. How about lasers? Ai se teleporttaa tappaa, mäkin teleporttaa tappaa. Ai siinä se onkin. Onni, niin kukas, kenen skalaa ampaa? Siellä niitä miekkoja menee. Pistä pöydät jonnekin. Pieni rivi meni tuolla näitä. Mitä pöydät siihen? No se on jo muuten. No meidän kalajutut ampuu noit jo. Vetäkää nyt kaikki paskat nassuun ja mennään. Noin, nyt on kaikki paskat nassussa. Nassut paskassa. Ja elämä on jo puolet välit. Hetkinen, pitäisikö buffata itteeni? Niin mä kuolen täällä. Oli pakko, miksi mä oon hidastettu? Nauttikaa. Eiku hetku, no onks se tää aavikkomyrsky muuten? Ei. Joka hidasti niinko. Ei tää oo mitään aavikkomyrsky. Joo, ainoastaan yhteys. Täällä pitäisi olla se hiekkamyrsky niinku just silloin. Ei tää kyllä oo mitään hiekkamyrskyä. Mulla on. Se tulee niinku aina vähän väliin. Joo, nyt on hiekkamyrsky! Jos menee alaspäin, niin on hiekkamyrsky. Justi! Pysykää ylhäällä, ettei tuu hiekkamyrsky. Joo, se hidastaa sun oikealle menoa liikettä. Mä asun ainoihin väärin, kun mä pääs vämmään tätä. Tää hakeutu vaan on vasta siihen oikeeseen kai. Jotakin hakeutuu siihen oikeeseen, mutta tää lentää kaikkien muitten niitten väärien läpi. Eikä, kun tää on menossa sen luo. Ai niin, eihän tällä, tällähän ei ollu omaa kuudipäkiä tää. Tää peli ainoa bossi, mille ei oo kuudipäkiä. No ou oh, wow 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 itelles. Lyöt. Lyöt. Nyt lähtee lepakkoja. Kata kuinka paljon ne saa tehty hommaa. Kuulostaa niin viisaalta. Kyllä plyat. Oi ei, mä menin alas, tuli hiekka myrsky. Tää on paljon... Tää tulee paljon kivampi olo, kun ampuu tää, kun tää kuulostaa kunnon ääni. Tää on tum. Toisin kuin tossa lepakkoa, sit ei kuulu oikeesti mitään. Se tuntuu niin heikolta sitäkin varten. Niitä alkaa aika paljon tuohan se. No niin. Nyt mennään katsoa sitä hiekkamyrskyä tän taa. Siellä on niitä omia boss, omia vihollisia. Mä menen tänne. Toisen puolella täällä on kato aavikko myös. Joo. It's... Ai tää, tää liukuu sivulta päin hitaat. Tämä on aika hitaasta. Täällä on oma musiikkikin. Täällä ei pääse oikeelle. Aika kovin hyvin. Moonwalk time. Mennään mieluummin meidän Halloween-aavikkoon. Mä haluun Halloween-aavikkoon. Ai niin, mutta onko täällä pilareit? Jep, on. Siinä aavikolla on just pilari. Vasemmalla on vorteksi. Keskellä on just, tai tuolla just oikean lähimmäinen on mikä nyt Stardust. Tai just siinä Halloween. Helpoin. Halloween aavikko. Mä menen nyt tämän luo. Mä menenkin täällä, mun mielestä tää on paljon parempi kuin teidän... Voi ei. Mitä? Täällähän näitä! Tuossa se pilari on! Moro! Mä haluaisin vain sinne aavikolle. Mua ei nyt kiinnosta teidän pilareilut. Päästäkää mut ohi! Nämä pilarit pilaa koko jutun vai? Joku sen takia 150 damagea noin yhdet. Okei vai? Joo. Ja se vaan jahtaa mua koko ajan. Mene pois. Täällä on
kor... Ei kun missä se etsii? Joi. Noni. Täällähän sitä hiekkamyrskyä on. Niin. Sen takia just mä kuolin. Vauts. Mutta hiekkamyrsky kyllä jännän näköinen. Oh shit, mulla oli aika vähän helppi jäljellä. Se on vaan vähän innoittaa, kun potion ei oo tarpeeksi. Anni. Mä melkein olen kuolemaiselle täällä. I'm trying to help you. Thank you. Mä en tykkää näistä yhdessä noin Flow Invaderista, ne tekee niin paljon damagea noilla ammuksilla. Die, plus die! Pitäis se vielä koittaa vetää niitä imeen, muuten niitä imeen. Että me saatais ne UFO-mountit. Martian vai? Niin. Koska mä tykkään tästä pystyy lentää loputta, mutta tää on niin hidas, en mä tii hidas tää kalaa. Se on totta. On hidas kuin kala. Huo. Näitähän vihoja täällä vähän riittää, kun mun damage per sekana on niin perseesti. Muutama vihollinen, usko jo! Jep. Mä haluan UFO-mountiin! Joo, niin me kaikki. Meidän pitää farmata sitä oikeastaan lisää. Hei se, nyt sitä vahakata! Ampukaa se! Destroy the pillar! Jää! Yeah. Nyt tulkaa hiekkamyrskystä nauttimaan. Ou! Hei, sieltä tulee Basili! Parko! Paro! Hai! Landshark! Landshark! Se kuoli. Ennen kuin se ehti pinnalla. Tuot tulee toinen Landsharkkeja! Lisää Landsharkkeja! Mistä? Ai tuolta. Täällä ei pysty lentämään oikeeseen suuntaan. Ei tai yhtään suuntaan. Liikkumaan hyvin. Mä haluan, että tulisi semmonen elemental. Joo, semmonen iso jätkä, kun voisi tiputtaa sen kristalli. Minkä voi muistin krattaa sen taika-aseen. Oh. Hei se tulee! Se tulee! Toi tarkoittaa, että se tulee. Tiputtiko se? Jes, se tiputti sellaseen Forbidden Fragmentiin. Nyt tarvitaan vielä näitten yhdenlaisten vihujen tiputtamia. Tiputtamaan semmonen lamppukoriste. Mm-hmm. Ja sit kun se yhdistää ton kanssa, niin sit tulee se taika-ase. Mä en yhtään tiedä tästä uudesta päivitystä, et mitään. Mä olin lukenut ne silleen wow. Ja mitäs noi on? Tuli joku tosi nopea pölypallo. Oo, se loppui. Mä näen, kun mä tonne ihan oikea tois solarpilari. Mä haluun nebulapilari. Mitä? Kaikkaset, Valtteri haluu solarpilari, Expo haluu vortexpilari, mä haluun nebulapilari. Niin sieltä... Unicornonastic. Sieltähän tuli se, sitä mistä tehdään niitä kivoja pyssyä ja semmoista. Mut mä tarvitsin kyllä kloropyteä lisää, ne alkaa loppua taas. Eikö me vaikka kui usein olla haettu kloropyteä niinku ammuksia ja kaikkea tämmöstä ollut, mut silti. Mut Megasarkki kuluttaa niin paljon, kun joku on hukannut sen
Go, come on, let's go. Mitä? Sitä. Kun joku on hukannu. Mun mielestä kyllä meillä on semmonen ihan. Missä? Ei ihan, anna se mulle. Tästä on. Joo. Oi, täällä menee hyvin. Oi hitsi, kravli. Kravli. Kravli paskat. Inhottavia. Varsinkin jos serveri vähän lakaa. Huomaan! Mitä? Niinpä hyvin. Jees. Mennään hakkaamaan nyt toi Vortex-pilari. Älä lähde sinne OP-pilarille ennen kuin me saadaan muita aseita. Alright. Kravlipede on niinku oikeassa on pahin pilari näistä kaikista. Mhm. Tai kaikkein muuten pahin vihollinen ikinä. Missä sä, mihin sä pistät sen crafting-pöydän? Sen, mikä sai silti ime kultistilta. Mulla on se mun inventori. Anna tähän sen. Ja thank you. Koska mä sain kerran noita imeä, että mä pystyn tekemään uuden ally. Mhm. Ah niin, Stardustista. Mihin pistetään tää? Meillä ei oikein tilaa. Ahaa, minä löysin paikan. Mä craftasin nyt molemmat Stardust Cell Stuffin ja Stardust Dragon Stuffin. Oliko ne molemmat minionei? Toinen on tämä, mikä ampuu palloja kiinni tyyppeihin, ja toinen on tää dragoni. Joo joo. Mihin mä pistin ne? Unohdettiinko ne meidän kaikki spawni jutut? Tietenkin unohdettiin Petvitsin tappe ja Sharpening Station ne tonne. No mut siis toinen on se, mikä mun nyt on tää pallo, mikä leijuttelee tuossa. Ota sä vaan toi. Dragoni. Mä pidän tätä palloa. Mitä? Miksi mä Magic Mirrorin otin? Ei mulla edes ollut se valittuna. Mulla oli täällä tää tsunami. Mitä? What is this? Oliko se noi tyypit, mitkä sen teki? Ai uusi vihollinen, mikä spavnaa sut kotiin. Just näin. Mitä tämä leijuminen nyt on? Tämä on niitten trollia. Ai kun tuossa on toi meteori tää. Missä? Ai tuossa, jee. Opa, niitä vihoja onkin tuolla. Opa, mikä ihme. Opa! Oppa Gundam Style. Just näin. Siis tää pyssy on isompi kuin tää tyyppi. No niin on! Terraria logiikkaa, welcome. Miten te eikö sä kantaa sitä ensinnäkin? Welcome to Terraria, where guns are bigger than people.